Sieltä tulee creeperit kattomaan illalla, kun minä nukun. Oho! Spider ratsa... Eiku toi... Skeletoni ratsastaa tollasella. Toi on uutta mulle. Eiku nähtiin ihan me viime. Vai missä jaksossa me nähtiin? Että ne meni tolleen. Tuo on aika hieno taktiikka. Mut huono mulle. Noin. Se näyttää aivan hienolta. Ihan sallittu. Oliks täältä nyt kaikki? Aha, meillä alkaa loppuun lasi ihan kivasti. Me tarvitaan lisää. Nyt käydään nukkumaan silti, ettei noita jumpit tuu hunttaamaan. Pitää laittaa... Tähän jätetään vaikka tolleen toi. Tohan nyt toi näyttää vähän hienolta. Ihan hieno. Nyt nukkumaan. Kaikki näyttää olevan aivan ok. Tehdään se yksi uusi. Yksi uusi. Shovel. Koska me tarvitaan lisää lasia, niin... Jep. Lisää tarvitaan. Paljon hiekkaa. Sitten se eläinfarmi varmaan jää joihinkin toisiin jaksoihin sitten. Chikeni katsoo tapittaa sieltä, niin on se siellä. Söpö pieni chikeni. Tarvitaan ainakin 3 stackia tätä hiekkaa. Stökkiä. Monta sitä... No niin, siinähän menee tosi nopeasti. Mä vaan menin ajatuksia sitten tosi nopeasti. On se aika ihan perushieno talo silleen, kun kattoo täältä. Toi näyttää vielä rumalta tuo lasijuttu tossa, se täytyy saada aika kuntoon, niin sitten on hyvä homma. Enköhän mä sanois, että tää nyt riittää. Siinä on ihan tarpeeksi. Creepereitäkään ei ole lähetty vielä, niin ei ole mitään hätää. Voi pitää ovea auki. Oho! Sieltä tulee yksi kovispoika. Mistä tippu? Ennen mun pitää mennä antaa se vastaan. No niin. What's up? Tuuppas tänne. Tuuppa tänne. Vähän kauemmas siitä talosta, niin eiköhän
On hyvä. Kun niinku, eiks me voitais olla niinku kavereit vähän niinku sille, et ei sun tarvis niinku tulla aina mun talon lähelle ja niinku siinä räjähdellä, tiiäksä niinku ku... Kato, ei tää oo kivaa lyödä sua. Tiiäksä. Kun oot ihan niinku siinä paikalla. Oh shit! Nyt et räjähdä! Aina ne räjähtää ennen kuin mä kerkeen sanon mitään. En tiedä sitä paremmin. Ok, kattakaa mitä siistiä oikein olisi. No niin, nyt mä tuulasin vettä. Joo. Tää mä tuulasin ne lasit siis. Eiku, mitä mä kesitän? Sit se ove vois käydä tekemässä myös no. One door. Wooden door. Let's go place it. Siinä on kaksi paikkaa. Nyt mä keksin. This is nice idea. Laitetaan se vaan tohon ja sitten laitetaan lasia niinku tähän. Joo. Ei saa, että vaikka se ei mene symmetrisesti. Missä meidän kaikki kuolit ovat? Tohon. Ai niinku näihin ei pysty nyt laittaa sit. Oho, se pystyy ottaa päälle silti. No, ei pois päältä. Sieltä otetaan 15 ja 15. Näyttää vähän rumalta, kun se ei ole symmetrinen. No, menkööt. Sinne vois käydä tekee noi ehkä siidit jo valmiiksi ehkä, en tiedä. Ainakin se hakkuu voisi tehdä, se on aika tärkeä. Se ihme. Tämä kaveri. Hoe. Kannattaisiko ehkä siiditkin ottaa mukaan? Ei täältä vaan tosta. Ja laitetaan ne. Täältä nyt lähdetään tälleen menemään. Tyt. Sitten next. Loppuun. Vaikka täältä päästä seuraavaksi. Kyllä ehkä menee just en tiedä meneekö. Joutuuko hakemaan pari lisää? Ei joudu ehkä. En tiedä. Joutuu hakemaan. Japs. Käydään hakemassa. Lisää. Tuleeks taas? Ei tuu. Näytti vähän hämertyvän. Noin. Sit sinne voi käydä laittaa sitten se jostain sisäpuolelle. Varmaan sitten ne... Vai pitäisikö laittaa jo nyt? Nyt vois laittaa, kun on noin dirtitkin tässä mukana samaan aikaan. Eli olisiko tässä jossain keski?
Kyllä. Tähän laitetaan, kattakaa, yksi tortsi. Sitten laitetaan tohon. One torchi. Sitten laitetaan tohon. Ja one torch. Ja sitten tohon ja one torchi. Se on ihan hieno tälleen. Sen voisi vielä ehkä ympäröidä sitten tortseilla. Siinä menisi kyllä aika paljon aikaa. Tai siis tortseja. Pitäisikö se silti tehdä? Koska se on aina hyvä, että ne saa valoa paljon. Yöllä sekä päivällä. You know what I mean. Noi tortsit ei taida riittää, tarvitaan lisää sitten. Ja nyt jos jotkut sanoo, että on turhaa, niin mä en välitä yhtään, mä teen niin kuin minä haluan. Tonne olisi voinut kyllä tonne tehdä ne, mut... No, antaa mennä. Mä kävisikö laittaa sittenkin ne sinne, käydä laittaa sinne. Joo, käy vaan laittaa sinne. Yksitoista, se on aina melkein. Eiku mitä ihmettä mä oikein laskin. Ei, hyvä vinä. Se oli sisällä ne blokit tietysti sit siellä ja sitten mä kävin, yritin kohtaa laittaa niitä. Ah, hop, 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 hop. Niin, mutta onhan tää silleen hyvä juttu, että mun ei tarvi sitten laittaa tonne ulos. Tai tänne ulos voi laittaa, nää näyttää paljon hienommalta sitten. Nyt on taas hieno ilta. Kerätään nää pois, nää näyttää rumalta tässä. Samplingit, just niitä mä tarkoitankin, että ne näyttää rumalta kun on tässä lähellä, niin laitetaan ne pois ja antaa niitten alkaa lähteä itestään siitä. No nyt varmaan jatketaan sitten ensi kerralla tätä hommaa, elikkä siis... Joo, mä olin FinFutsy, jos te piditte tästä, jättäkää likea ja kommentoikaa, ja jos ette ole vielä subannut, niin ihmeessä painakaa sitä tilausnappia siinä ylhäällä, tai screenissä, jos sinua attaationi, tai merkintä, tai mikä tahansa, niin... Ensi kerralla jatketaan Minecraftia, ja toivottavasti piditte myös uudesta FPS-tyylistä, ja kaikkea muutakin. Se on morjens taas!